Oikeastaan niin pitkään, kun minä olen harrastanut YouTube-videoiden tekemistä, niin multa on aina säännöllisin väliajoin kyselty, että aionko minä joskus ruveta tekemään videoita ammatikseni. Minä olen tähän mennessä vastannut siihen kysymykseen aina kieltävästi, ja itse asiassa vastaan edelleenkin. Tubettaminen ei vaan ole ammattina jotain semmoista, joka mua henkilökohtaisesti kiinnostaisi. Mutta kuitenkin, nyt mulle on avautumassa semmonen mahdollisuus, että mie pystyn ruveta päivittäin uploadaamaan YouTubeen videoita tai tekemään striimejä, ja tähän mahdollisuuteen mie aion todellakin tarttua. Jos ootte ikinä sattuneet katsomaan yhtään mun videota, niin ootte saattaneet pistää merkille, että mie opiskelen lukiossa. Mun videoiden selostus on aika yksipuolisesti ollut koulujuttuja nimittäin. No mutta kuitenkin, mie on tosiaan tällä hetkellä abi, eli opiskelen lukiossa viimeistä vuotta. Mulla alkaa tuossa helmikuun 10. päivän lukuloma, ja tää lukuloma tulee nyt tarkoittamaan sitten aika montaakin juttua. Lukuloma nimenäkin viittaa jo varmasti siihen, että sen homman pääprioriteettina on tosiaan lukeminen ja opiskeleminen. Ja niinhän se käytännössä meinaakin, mie tuun siis opiskelemaan kevään ylioppilaskirjoituksia varten, jotka on tuossa maaliskuun lopulla. Mie olen laatinut itselleni lukusuunnitelman, jonka laitan nyt näkymään tähän ruudulle. Siitä pystyykin tarkkasilmäisimmät näkemään, että mie tuun opiskelemaan 5 tuntia päivässä, mikä meinaa 25 tuntia lukemista viikossa. Siinä on ihan reippaasti kouluhommia tehtävänä. Tämän lukuloman hyvä puoli on kuitenkin siinä, että vaikka mulla päivisin on ihan hirveän paljon tätä kouluhommaa, niin iltaisin mulle jää paljon enemmän vapaa-aikaa kuin yleensä. Lukulomalla mulla ei nimittäin ole siis minkäänlaista opetusta, eli mie opiskelen täysin itsenäisesti kotona. Sitten kun mie on saanut sen kyseisen päivän opiskelut opiskeltua, niin koko loppupäivä on vapaa-aikaa. Mun ei esimerkiksi tarvitse tehdä läksyjä tai opiskella mitään pienempiä kokeita varten, koska mulla ei ole semmosia. Ja koska tätä vapaa-aikaa on paljon, niin mie tahon totta kai käyttää sitä johonkin mukavaan, ja yksi niistä jutuista tulee olemaan nämä YouTube-hommat. Ja please, uskokaa, että mulla on muutakin elämää, tuun siis toki tekemään muuta kuin pelkkiä YouTube-juttuja. Vaikka näitä videoita ja striimejä tulee nyt tulevaisuudessa tulemaan päivittäin, tai ainakin enemmän, niin se ei tarkoita, että niiden sisältö tulisi oikeastaan muuttumaan mitenkään. Mie tuun edelleenkin tekemään pelivideoita, joissa mie pelaan paljon, ja puhun vielä sitten senkin edestä. Tähän samaan syssyyn täytyy sitten toki muistaa mainita se, että mie on kuitenkin edelleen vaan yksi ihminen. Siitä huolimatta, että mie yritän päivittäin tehdä jotain sisältöä YouTubeen, niin onhan se ihan mahdollista, että joku päivä mulla ei kertakaikkisesti vaan ole fiilistä. Jos mulla ei sinä päivänä ole fiilistä tehdä mitään YouTube-juttuja, niin emme aio myöskään itteni pakottaa mitään tänne uppaamaan. Mä kuitenkin itse ajattelen, että YouTube-videot on kaikkein parhaimmillaan silloin, kun se tubettaja, eli tässä tapauksessa minä, on ihan niin kuin vapaaehtoisesti halunnut tehdä, enkä mä oon mitenkään pakottanut itteni. Mutta ei kai tässä muuta, tämmöisiä uutisia tällä kertaa. Toivottavasti odotatte innolla sitä, että tosiaan tuossa helmikuun 10. päivä mun kanavalle alkaa tupsahella ihan pikkusen enemmän sisältöä kuin nykyisellään. Me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisikin mun puolesta vaan, että morjens!